niin raidataan kaikki tästä ihan tämän päivän sisällä. Sitten tämmönen esittelykierros tähän paseen. Tietenkin minä oon tässä ollut pääarkkinen tehtinä suunnitellut ja rakentanut. Sitten on tietenkin tämmöset 3 hyyppää tässä, jotka on mulle resursseja 247. Tästä. No niin se Mikko, sieltä. Oho, tämmönen ohitus. Joo, tämmöset pienet muurit. Vielähän tähän saisi 2 muuria laittaa. Ehkä näyttää tuo paseen pois. Muutamat airlockit. Onneksi mulla on palvelija Mikko, joka sulkee ne kaikki perässä tietenkin. Mistä vituuttaa se homma. Muutama ovi. Täällä on tämmönen tali aivan. Joo, nyt ollaan tässä pääaulossa tämmösessä rautapaikkaan turrereille. Näitä on 4 kolkkaa ympäri tätä pasea suojelemassa. Jumitetaan Mikko. Täällä on meidän pienimuotoinen asevalikoimamme. Lisää. Täältä olisi vähän resurssia. Onhan näitäkin täällä. 150 000 puuta ja bla bla bla. Muuta täällä kuorossa. Tuo tänne roof camping osioon. Tää on semmoista kyllä messata ampua. Sitten tästä tonne. Noin. Voisi tonne kattokierroksen. Täältähän tää kokonaisuus näkyy. Älä työn. Menee henkeen. Tuolta me ollaan. Aha, ei tullut yhtään semmoista kipiä, näet. Noniin, nyt saatiin yksi. Joo. Nyt kuitenkin just se lopettivat raidaamisen. Saatiinko niinku deffattua tää raidi? Älä mitään. Aika hyvin. Enää tuo torni, siellä on 2 tyyppiä. Ja? Missä tornis? Siellä, ei torni, kun se beissi siellä rannassa. Siellä on... Se viltsu. Tässä. Siellä on 2 tyyppiä, yksi oli muuri ja yksi ikkuna. Joo. Ui saatana. Takaa käydä tälle. Atapan sen takana oleva, eikä hättää. Ei, tuo toinen ikkuna. 3 HP. Tuu nyt vitun nössö sieltä esiin. Tunnus. Siellä on panda kesäis. Ai helvetti. Reva. Äijällä alle tippuu vittu. Reva. Tipahti. Aikana tistuu Mä katoin just, Reva nojaa se. Takaa se ei. Tässä, ota tää. Tuo. Pyöräkö vetää tuolla Ja yhtään tuo. mitään, tää on ihan perseellä. Ja nuo. Nyt heitetään seinäloista eka. N. Okei, siellä on. T. Nyt. Pip. Box. Pip. Sit singot valmiiksi. Allahu Akbar. Tuohon puolelle. Niin. Ota mä ammu eka. Toho. 2 vielä. No Ammuit niin. liian alas. Piste. Ei lähtenyt. Hei toi auki. Eikö tässä ollut mitään? Mä se arvasin. Ostakaa paskaa. Onks kuores mitään? Se on turretti, Eikö varokaa. tässä on 2 niin kun vielä jäljellä? Mitä? Ammutahan. Tuleeko tänne joku? Tuu tähän Mä kohti. päästy sisään. Tähän kohti. Räiskä, mitä se? Mihin me ammutaan? Ammutaan niinku Niin pääsen. tähän kulmaan. Me nähdään tonne Kui? sisään. No, N, Y, T, nyt. Viltsu kuoli. Mä tapoin viltsu. No niin tapoit, miksei sulla on... Aha. Ei vitu vaan. Näkyykö luuttia? Ei vittu, oliko tää oikeesti ihan paskaraidi? No, Mä sanoin. onneksi meillä on... Vittu! Oot se mulkku, hei! Oikeesti pojat.
En mä päästä mitenkään. Se nukkuu tässä ilmassa. Ei vittu. Ja jos on liian kauan, niin saaks tolleen? Ai kyllä Saaks pieni. tolleen? Hei, älä oot niitä. Sä syö niitä. No minun sienet. Mun sienet. Hei! Tän boostaa. Vasta Mitä muuta sä teet? Se vaan katsottiin. Älä kato. Varmaan näkyy, kun mä tuun takas. Hei, tää ei oo saata rikottua tän kato. se on erikkäistä. Älä ammu. No nyt se on Ei. hyvä. 2 podiin. No niin, eli mulla on joku peissi ympäriltä, mutta lukittu johonkin tai... Eikö en muku itse pysty. Sulla menee vähän järjestelläs. Aha. Päästikö työ tuonne? Ei. Mä oon ihan varma, että mä pääsen. Mulla on semmosia luontaisia kykyjä tähän hommaan. Kato, näin. Täytyy multa hävinnyt sieniä. Usein. Kävi kattaa ne. Ja noniin, mihin suuntaan? Boys. Oi, siellähän se on. No niin, Bum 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 bum. Oi. Spinbot. No. Nyt aika näistä tässä pelissä. Mietitkö joku tulee kahtamaan, kun 4 äijää vaan vetelee joka. Tuolla Katso jollakin Bowie tuo puskasta. Edes PRK istuu se. Vittu me vois Mitä? kunnella täällä. Aikani koittaa vielä. Olenkin vaan lait. 3 kääriä ja pyörii täällä. Jatketaan nyt. Tähän suuntaan. Tänne vähän Se on selvästi vasemmalle. yritetty tehdä siltaa. Voi kujeppinen toi siltä. Tehdäänkö ensi passeessa? Oh, Hei, no niin. Sinne. Tänne näin. Edessäpäin. Joo. Nyt kaikki hiljaa. Vittu kun kusettama alkoi heti kun kuului räjähtää. Kysyt höysi. Vähän kai se siltä alkaa tuntua, että Tyyppi puhuu. Hiljaa. Hei. Se olikin vain Mikko. kurvaperseet hiljaa. Kaikki hyppii vuorotellen samoille kiville. Seuraa johtaja. Kivi. Niin. Kivi. Kivi. Laatikko edessäpäin. Kaikki. Oho! No niin. Tossa. Onks muka toipaassa? Hei nyt On. vittu hiljempaa pojat. Hei, Hyi. Siellä se on. Kyykys. Oota. Kaikki yhtä aikaa. Noniin. Jaa, minä olen dead. Ja se on kuollut. Mä nostan. Silloin oli Biinkäinen ja... Mistä on porukkaa? Conten's got red Mit- hair, pick mitä the vittu, 50. kuunnelkaa? How does it feel? Kuunnelkaa tätä fucking dissudukkia. feel? Okei. Hei, let me. Feel? Gangbang. Let's Not stop if it. you stand Stop it. by. It's nigger. Sorry guys, it was nigger. Jatketaan. Tällä ei kyllä ala. Että mä sain. Kattokaa. Mä otan ahus pois, niin näette paremmin. Näette paremmin. Pysy paikalla. Mikä on tuo pikkuinen vehe tuolla? Kato. No parking anytime. No niin, jatketaan. Pikkuinen katkerepu. Hei, kato. Vittu, meillä ei nyt sinkoa mukana, kun näkyy se peura. Hei, kokeilla haasteleeko se, jos ei lähelle mennä, vai juokseeko meitä karkuun? Attack! 4 niin. Open fire! Bum bum bum. Vittu, sä lähdet karkuun. Ei muuta lähde. Ei mun vuorolla. Hakatkaa se. Kohta tulee oikeesti joku vittu yksi äijä ja räkittää meidät kaikki. Vittu nakuu. Aina kun hosti alkaa. Oi vitsi. Jalka This way, puutuu. boys. Niin, ei täällä kyllä ollut. Me ollaan vaan niin OP-tiimi. Tonnikalaa. Meillä on niinku 4 tiimiä, muilla on tai 100, niin...
Häpän tonnikala. Jotakin nopea, koska tonnikala. Häpän tonnikala. Hei, täällä on joku. Se. Mikä vittu tää yks on? Hei, täällä on joku Chana alalla. Hei, don't kill them, don't kill them. Hei, there is one Chana alalla. Kato. Hello, Chana. Hei, don't kill him, Viltsu. Kato torttiin. Vittua. Hei, täällä on äijä. Kurva, why did you Älä do tapa, it? älä tapa. Hei, älä. Ei! Varokaali pommi! Hei, tulkaa tän täällä on äijä. Vittu, teillä on FFO. Saatana. Hei, täällä on äijä. Täällä on äijä, tulkaa kattoo. Hello, what up? Ei. Ei laita F. Miksi teillä on FF? FF off, idiootti. Niin. Vittu kun äijät vaan tekee muhun damageen. Vittu, muulla meni tunteisiin. Tiestikö? Otin niistä molemmista tapoja, tiestikö? Hehe. Mun tarvii Hei, siinä vettä. on tyyppi! Kysy 2 kertaa. Vitsi, kaktusi. En mä tiedä kuoliko se, mutta ammuin ainakin paljon. Mene Ai, sisään. se on ainakin wounded, se on wounded. Nyt kun... Nyt kuoli. Ottakaa kammat sen läpi, saatte. Onko se ovi auki? On. Kahtokaa ettei suu, mä otan täältä kammaa. Tuolla oli pyssy. Onks täällä jotain? Oho. Hei! Varo suuheen. Se on just tuollakin tovi. Väistäkää, Muuses väisti siitä ovelta. Noniin, Thompson jätkä. Stefan. Ei Steffen. Miksi me tapeta tätä? Aha. Ai se tossa. Oli. Mä huomannut. Sulfuurit Mä mukaan. otin se semi-automatic. Ottakaa kaikki järkevä. Juu. Älä missään nimessä pois sinistä paitaa päälle, kun me muuta vielä sut sitten. Mä väitän sen. Monta pandakästä missiin. Sonna. Milloin on se sikan luota ja pistää. Aika hyvä pose, kattokaa. Täällä oli toinen tyyppi, siis Steffe. Siis tuo äijät vaan juoksitte sen ohi ja sit mä vaan katsoin, miksi toi juoksitte sen ohi? Miksi me Niin kuin tapataan? mä sanoin, että se meni siihen kivin väliin. Niin. Ei, Sit mä vaan katsoin, Mä että olen toi se juoksi oma. ohi. Sit Mä mä, olen se miksi oma. me ei tapeta sitä? miksei me ammuta tota? No hei, kun on nyt se ampuminen. Täällä on yksi vielä, jossain. Siellä. Siellä. 2. Koska se on vielä. Tuolla on jonkun koko siinä päässä se B. Nyt se kuoli se kineetti. Tälleen saa ihan hyvin luuttia, kun mä vaan juostaa täällä. Kinetics. Ja tuolla menee Ei tuo vasemmalla. menee jo. Lakoon taas. Niin alkaa mulla. Toi 2. Veden yli Päästy vaan. ampumaan taas aika aikaisen. Ihan hyvä, no. Siinä on jotain kuin ruumis, ei saa luutattu sitä. Hei, joku laittoi suk my cook. En. Minä hyvä. Kato Tossa se natsi on. paska. Mä tapasin. Mäkin osuin kerran. Mulla on Oho. 2 Aika muu ruumista. kuoli. Ja sit siellä on yksi vielä, se lähti pakkoon se kiviä täällä. Se yksi ruumis on oikeesti. Vai mukaan mä mun Ai, sen se on ajan. vittu, sori. Aika Yksi vielä siellä, yksi on vielä siellä. Minä varmistin. Varmistus laukaus. Ampuu niskaa kerran. Hei, kypärä. No armorit. Tuolla on JP-armorit fulli. Hei, mistä ootte? Kuka? Viltsu? Otit sä äänen? Minä otin. Nice. Hei, mistä ootte? Ai asia. En mä pidä Hei, kuin chestplatea, mutta... Ei heit ne housut jollakin. Jokaisella on jotain JP. Jenssi, otatko host? Juu. Tos, Ottakaa te vaan, mä oon tässä. se alkoi. Olet mihin se Joku tyyppi. ampuu. Mulla ei jotain. Hei, mua hitettiin keihään. Niin, Me mä takana huomasin. äijii. Me takana äijii. Siihen ei yksi. Siellä on vielä toinen. Mä tän vaan ottaa sen keihän pois sun selästä, että tämmönen magneetti. Sattuu. Mulla lähti puolet HP:sta. Mä hittiin kahden. Näittekö ton vitun prefireen? Osui yhden panoksen 30. Mä siitä sain sen. Miten sä sait sen? Ei molemmat saatiin, kato. Mä keksin. Joo, Mä sainko mä massia sen? sain. Joo mäkin. Oho. Muhoses mä vetin pikku setit taas siinä. Onks kellään mitä syötää? Mulla on dehydreitä. Mulla vähän. Ei. Mulla on sieniä ja hei. Oot haikoilta jos mahtuu. Mulla Ja tossa Joo, on mitäs lukee. lähti ihan just. Mä menen tonne Lidliin käymään. Sä menet homeen. Ei sit olla.
Ei mene suu kauan Litlis. Ei mulla mennä joku vartti. Joo. Ei tästäkin voi muuten juoda kai. Juodaan. Mä en sit TP heti teihin. Juu. Mä käyn bänkkään varmaan vielä, olkaa Ei tuo tätä. takana on tyyppi. Missä? Ui. Niin jo, 2. Nuoli pysy. Tuolla ei tabaa. Nuoli on Laki pit. silmien vieressä. Osut sä? En. Saanko mä kunnia? Saat, mä en osunut sen 40.